No, Tuomas Herkkilä ensimmäinen välierä takana täällä kisapuistossa Narukerän Veiterän värjellä parissa. Siitä Veiterälle tikki, mutta minkälainen ajatus jäi tästä ekasta pelistä? No, tänään oli vähän säidenkin armolla pikkasen peli, mutta mun mielestäni aika lailla tasainen peli. Et se hetkikin, kun pelattiin puhtaalla jäällä, niin me luotiin hyvin maalipaikkoja ja pystyttiin pitämään Veiterän hyvä hyökkäys kuitenkin kurissa. Et he pääsisivät 2-0 karkuun unelmalaukauksella ja se oli sitten semmoista maalitaka-ajoja ja oli siellä sitten semmoinen, täytyy oikein ihan piruttani katsoa, että oliko se nyt paitsi se, missä me kavennusmaali tehtiin. Et se aina voisi muuttaa ottelun luonteen, kun päästään kuitenkin maalipäähän. Ja sippiä, niin nukahdus tuohon ja kaveri pääsi heittämään 3-0, että se sitten vähän niin kuin siis alkoi olla vähän pitkä matka, mutta tämä oli eka peli ja ei tässä niin kuin mitään helppoa sarjaa luvattukaan ja tänään ei pystytty kairaamaan voittoa, mutta lauantaina otetaan uudestaan. Näin mennään. Oota Tuomas vielä vähän ja sitten otetaan Tero Nieminen, Veiterän päävalmentaja, kommentit. Aika jännittävä tiukka ottelu nähtiin. No tasainen peli niin kuin odotettiinkin, että se oli ihan selvä. Ja Topi otti pari erittäin hyvää torjuntaa siihen ensimmäiselle jaksolle. Narukerä oli siinäkin vaarallisia paikkoja. Ja ei oikeastaan muuta sanoa. Tasainen peli. No nyt tästä jatketaan karavaania tuonne Poriin. Niin mitä te keksitte siellä Porissa nyt uutta, että tilanne tasoitus? No en mä tiedä, tarvii me keksiä lopussa niin hirveästi uutta. Kyllä me... Niin, maaleja täytyy tehdä ja kyllä me niitä pystyttiin kuitenkin. Meillä oli tuossa tonttiin me tehdä ja tänään ei mennyt. Ja kuitenkin se meidän oma puolustuspelaaminen on tarpeeksi vahvaa. Kyllä vastustaja on vaikea tulla sieltä läpi ja luotetaan siihen, että me saadaan kuitenkin paikoissamme maaleja. Tänään oli muutama kulma, tänään ei napsunut ja ne on nyt sellaisia pikkuasioita. Mutta ei me nyt tarvii mitään uutta keksiä, kunhan vaan parannetaan tiettyjä asioita. Ja Tero Nieminen, millä pidetään sitten tämä voitto? Tatsi ikään kuin tuolla Porin päässä tiedetään sen vaikeaksi vieraskentäksi. Millä se pidetään yllä? No on vaikea paikka. Kurialainen pitää olla niin kuin tänään oltiin koko joukkueena 90 minuuttia. Kiitos valmentajat teille ja ei muuta kuin hyvää välieräsarjaa teille. Kiitos.